kertaa. Kiitos Pyhän Hengen virrasta. Kiitos Herra siitä, että saamme mennä siinä Hengen virrassa. Kiitos Isä. Kiitos Isä. Vielä mä palaan siihen aiheeseen. Jeesus, sun lähtiäisrukous oli se, että minä rukoilen, että he olisivat yhtä niin kuin minä ja Isä olemme yhtä. Niin hekin yhtä olisivat täällä Johanneksen evankeliumissa. Niin me kiitetään siitä, Herra, lopun aikana Herra luo näitä samanmielisten yhteyksiä. Samanmielisten yhteyksiä. Herra, sä näet, että Suomessakin on 7000, jotka ei ole notkistanut polvea Baalille. Niin kuin Elia sanoi, että minä yksin olen jäänyt jäljelle. Mutta niitä Herran palvelijoita, jotka ei tee kompromisseja, samanmielisiä, siellä täällä on Suomessa, Herra kallis ja maailmanlaajuisesti. Kiitos Herra, että nämä samanmieliset löytää toisensa Hengen ulottuvuudessa ja saamme siunata yli valtakunta rajojen, Herra, olko he missä tahansa, niin kiitos Herra siitä, että tulee tämmöisiä yhdistäviä tekijöitä, Herra kallis, että Herra, me ei tiedä, kauan voidaan internettiäkin näin vapaasti käyttää, mutta kiitän todella tästä esimerkiksi pastori Chrisin palvelutyöstä, että ympäri maailmaa ihmiset rukoilee Aasiassa, Afrikassa, rukoilee eri seurakunnista, mutta on yhteinen päämäärä evankeliumin saattaminen, loppuun saattaminen julistetuksi kaikessa maailmassa, todistukseksi kaikille kansalle. Kiitos Herra siitä, Herra, että siunamalla siunat ja tapahtuu parantumisia myöskin netin kautta. Kiitos Isä siitä, ylistys ja kunnia, tapahtuu paljon parantumisia. Herra, haluan oikein siunata tätä parantumispalvelutyötä ja kiitos Herra siitä, että Suomessakin nousee näitä parantumispalvelutöitä yhä voimakkaammin. Että tapahtuu ihan selkeitä parantumisia tietenkin. Herra rakas, että ihmiset vapautuu niin kuin Askolla tapahtui selkeä parantuminen ja meillä on monia täällä paikalla, jolla on tapahtunut selkeitä parantumisia. Kiitos Herra siitä. Sairaalat on hyvät olemassa, mutta sitten on sellainen alue, että hengessä on tämä sanan alue, että sanat tekee sen tehtävänsä myös. Herra tekee sen tehtävänsä. Kiitos Herra siitä, että siinäkin löytyy niin kuin tasapaino, Herra kallis. Me kiitetään voitelusta parantumisen alueella. Me kiitetään voitelusta talousalueella, olkoon Suomen taloustilanne mikä tahansa. Niin me kiitetään siitä, että aina on kaikkia riittävästi. Voidaanko me ylenpalttisesti tehdä kaikki näistä hyvää. Siunata oikein Suomen seurakuntia, Herra kallis, Jeesuksen nimessä nimenomaan Pyhän Hengen seurakuntia. Pyhän Hengen seurakuntia, Herra, sellaisia, jotka voittaa sieluja ja jotka jakaa eteenpäin Jumalan sanaa ja tai ruokaa tai Herra kallis on siunauksena, niin kiitos Herra siitä, että pidät kaikista talousvaroista huolen. Kiitos Pyhä Henki siitä. Joo, me kiitetään siitä. Alkuseurakunnassa oli aina niin kuin vaikkapa olisi Sipoon seurakunta tai näin. Tämä Maria Litsiad on kovasti sitä, että lopun aikana tulisi, että se on paikkakunnan mukaan. Mutta me kiitetään siitä, että tulee tällaisia, missä ihmiset voi tulla niin kuin täälläkin ja Jumalan henki ohjaa näitä asioita. Kiitos Pyhä Henki siitä. Herra rakas, me saadaan hengen maailmassa tätä yhteyttä, Herra rakas, niin että me mennään hengen johdatuksessa, olkoon ja vähemmän kännykän johdatuksessa, enemmän hengen johdatuksessa, sanan johdatuksessa. Kiitos Herra siitä. Että me tiedetään olla missä paikassa, mihin aikaan ja me kiitetään myöskin, että sä vapautat lahjoja. Herra kallis, koska tää niinku on alueita, missä voi olla vaikeampi jopa kristittyjen toimia. Tää on yksi esimerkki, tää Tucker Carlson, joka joutui lähteä maailmankuilun toimittaja Fox-uutisista. Nyt boikotoidaan, kun hän kehtasi käydä Putinin haastattelemassa. Teki vaan toimittajan työtä. Mutta sananvapaus on selkeästi kaventumassa. Me kiitetään siitä, löytyy tällaisia toimittajia, jotka on rohkeita, jotka menee yli henkisten esteiden tai ihan niin kuin asetettujen esteiden, Herra rakas. Kiitos Herra siitä, että tulee sellaisia, jotka etsii eri näkökulmia, että on aina tietoa saatavilla myöskin Herra kallis, että pysytään kärryillä. Kiitos Herra siitä, Jeesus rakas, ja me kiitetään siitä, että uskovat tietää milloin esimerkiksi nämä rokotejutut ja nämä kaikki, Herra, me kiitetään, että Suomessa ei mene läpi tämä maailman terveysjärjestön tämä suunnitelma, että he ottaa hallintavallan yli Suomen tai muiden allekirjoittajamaiden, milloin on pandemia tai mitä tällaista näin. Ja että Suomen eduskunta ja hallitus ja esivalta pysyy toimintakykyisenä, että mikään ulkopuolinen instanssi ei ala ohjaamaan. Kiitos Herra
siitä Herran Jeesuksen nimessä, että meillä säilyy tätä itsemääräämisoikeutta. Herran Jeesuksen nimessä, annamme Herra kallis, että siellä nämä lukee, koska niitä on satoja papereita, niin kiitos Herra siitä, että ne lukee ja Herra rakas hylkää sellaiset, mitkä on Suomen kansalle vaarallisia, Herra kallis, Jeesuksen nimessä. Kiitos Pyhä Henki. Tämä on nimittäin aika vaarallinen, kyllä se terveysjärjestö, jos tulee sellainen, että yksi ihminen, tässä tapauksessa Tedros, päättäisi jonkun ohjauksessa, että nyt on pandemia ja sitten eduskunta ja hallitus joutuu niin kuin lamautetuksi sen tähden, että on Suomen ulkopuoliset tahot. Kiitos Herra myös siitä, että Suomen raja on siunattu. Herra, me kiitämme siitä, että Suomen raja on siunattu, Herra, että sitten tulee semmoinen siunattu raja, Herra kallis, ja voimme lähteä viemään myöskin evankeliumia eteenpäin, muutakin kuin radion kautta, mitä IRTV nyt tekemään. Herra, voimme saada semmoiset toimivat suhteet, Herra kallis, ja me kiitetään siitä, Herra kallis, toimivat suhteet. Se on kaikista paras Suomelle, että meillä olisi toimivat suhteet, Herra rakas, ja myöskin tulisi näitä, siellä on valtavat raaka-aineet, niin Herra, että me ei jäädä semmoiseen värjöttelemään pulaan. Jeesus rakas, me kiitetään siitä, että tulee paljon näitä kauppayhteyksiä, myöskin Suomen vienti alkaa pelata, Herra kallis, Jeesuksen nimessä, ja kiitos Pyhä Henki siitä, Jeesus rakas. Sinä annat viisautta, Herra, meille käyttää tietoa oikein. Kiitos, Herra, että me ollaan aina siunattu perinteisesti Israelia, Herra rakas, ja Jumalan omistuskansaa, ja viety myöskin tuonne itään evankeliumia, Herra. Evankeliumi on Jumalan voima, me kiitetään, Herra rakas. Kaikki tällaiset yhteydet on siunaukseksi Suomelle ja suojaa myös Suomea. Herra, toimivat yhteydet, Herra kallis. Kiitos, Herra, että autat näissä asioissa Jeesuksen Kristuksen nimessä, ettei lähde väärälle linjalle, Herra rakas. Se viha nimittäin voi tehdä arvaamattomia asioita ja niillä on arvaamattomia seurauksia. Kiitos Herra, että vapautat, Herra rakas. Median propaganda on hyvin voimakas, mutta me kiitetään siitä, että on rauhan rakastava kansa ollut ja on aina ollut, Herra kallis. Me kiitetään, että me ei jouduta mihinkään pelinappulaksi, Jeesus rakas. Anna oikein viisautta tälle Stubbille, Herra. Hän on nyt uusi presidentti, niin todella viisautta hänelle toimia, Herra kallis. Koska kansojen johtajat, he saa kyllä Herralta. Heille voi tulla epämukava olo joistakin asioista, mutta he ei saa paaduttaa, laittaa jääkaappiin sitä omaa tuntoansa, eikä myöskään sisäisiä varoituksia. Kiitos Herra siitä, Herra, että saamme siunata häntä Jeesuksen nimessä ja myöskin tätä Suomen hallitusta. Saamme siunata, Herra kallis, Jeesuksen nimessä eduskuntaa, esivaltaa, poliisivoimia, Herra. Kiitämme siitä, että on niin myönteisesti suhtautunut kristillisyyteen Jeesuksen nimessä, että saamme niin vapaasti levittää täällä evankeliumia. Kaikki on erittäin tärkeitä. Kiitos, Herra, siitä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Suovara toorevi diotsin kuaramas, salavara toorevi diotsin kuaremes, siies jessua. Suovara toorevi diotsin kuaramas, salavara toorevi diotsin kuaremes. Joo, anna todella terveen harkinnan henkeä. Sitä me tarvitaan Suomessa, terveen harkinnan henkeä Jeesuksen nimessä. Kiitos, Isä. Hallelujaa. Suovara toorevi diotsin kuaremes, siies jessua. Aamen. No niin, glory be to God. No niin. Kiitos Jeesus siitä, että me ollaan saatu todella rukoilla. Ja me kiitetään todella, että me ollaan rukoiltu parannusta. Vielä toinen aikakirja 7.14. Jos minun kansani, joka on otettu minun nimi, niin nöyrtyy. Me kiitetään siitä, että tavallaan tämä toisella Suomen kansaa saa kauniisti anomme, että sä nöyrytät sillä tavalla, että sä voit vielä enemmän. Enemmän tulee sieluja taivasten valtakuntaan Herra Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra siitä. Joo, halleluja, glory be to God. Aamen, kiitos Herra siitä. Ja myöskin vielä nämä Suomen resurssit, meillä on valtavat turvevarat. Asko sanoi, siitä on laskettu, että ne on vielä enemmän kuin Norjan nämä öljyvarat. Siellä on valtava määrä tuhanneksi vuodeksi polttoainetta, mutta nyt on tämä vihreä siirtymä, että sitä ei voi käyttää. Sitten pitää täällä olla turkki päällä. Herra, anna viisautta nyt tähän kaikkeen suomalaisille. Perussuomalaisille voisi olla sitä tervettä järkeä. Kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä. Samoin kuin Suomen maatalous, ettei ajeta ulkoa päin, että ajetaan maataloutta alas. Kiitos Herra, että annat Sari Essayahlle semmoista päämäärätietoisuutta, niin kuin hänellä onkin. Haluan suojata tätä maataloutta. Herra kallis, koska sitä yritetään ihan selkeästi, sen tähden Euroopassa on niin kova. Niillä on pudonnut 40% tulot maanviljelijöillä. Ne tekee itse murhia ja sitten yritetään, että tuolta vaan otetaan Brasiliasta näitä juttuja, jotka Euroopassa viljeltäisiin. Kiitos Herra siitä, että nämä maanviljelijät saamme tukea heitä rukouksen Jeesuksen nimessä. Herra rakas, että Euroopassa tulee puhdasta viljaa, puhdasta maitoa, puhdasta lihaa, ei mitään keinolihaa. Kiitos Herra, että saamme siunata Herra Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra rakas, kiitos Herra rakas, että siunaamme heitä, että he ei luovuta. Herra rakas, vaan nyt joutuu Bryssel kyllä perääntymään tässä.
Herra rakas, me tarvitaan ruokaa ilman viljelijöitä. Meillä ei ole maitoa, meillä ei ole ruokaa, meillä ei ole leipää, meillä ei ole mitään. Ihmiset luulee, että ne tulee, että suomalaiset kyllä ymmärtää, että se tulee muualtakin kuin kaupasta. Kiitos Herra, tuottajat, ne saa vain 4%. Kiitos Herra, että saa kunnon määrän siitä, Herra rakas. Kiitos Herra, että autat tässä asiassa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra rakas, ja anomme myöskin, että ihmiset tulee viisautta myöskin oikeanlaiseen niin, että jos on mahdollisuus opetella vähän laittamaan viljelykasvia johonkin, vaikka tomaatin taivista aloittaa, niin kiitos Herra, että saadaan ensi kesänä laittaa niitäkin Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja ja kalastus, metsästys, kiitos Herra, että meillä on niin hieno maa Jeesuksen nimessä. Kiitos Isä, uskovien yhteydestä, että voidaan auttaa toinen toisiamme aina Jeesuksen nimessä. Juuri tämä, mitä tässä apostolien teossa oli, oli yksi sydän, yksi henki. Ei kukaan sanonut mitään omakseen siitä, mikä heillä oli, vaan kaikki oli yhteistä. Voi olla, että jossain vaiheessa me mennään tähän ja sitten samalla todistetaan suurella voimalla Jeesuksen ylösnousemuksesta. Mutta sitä ei tiedä kauan, miten kauan tämä kestää ja miten tämä, mutta prosessi on menossa tähän alkuseurakunnan juttua. Pitää siunata ruokaa ja sitten se vaan riittää ja riittää ja riittää ja näin. Ja Herra on antanut viisautta, antaa meille viisautta kaikkeen. Vihollisella on oma agenda Suomen varalle, mutta Herralla on oma agenda. Ja me julistetaan vaan sitä Herran agendaa Jeesuksen nimessä. Halleluja! Kiitetään näistä venäjäjuutalaisista, jotka pääsee sen rajan yli. Halleluja. Kiitos Herra siitä, annat strategiset yhteydet, että saadaan hoitaa tätä asiaa oikein hyvin, Herra Jeesuksen nimessä. Halleluja. Glory be to God, ylistys Herralle. Aamen. Mä otan täältä, mulla oli jossain, mulla oli niin hirveästi näitä. Onks mulla mennyt jo? Älä nytte, joo. Tämä asia, että kuka on lähimmäinen, kun Jeesus antoi niin hyviä esimerkkejä, se samarialainen, sieltä meni nämä kirjanoppineet, fariseukset ohi, mies makasi siellä henkihieveressä ja ryöstettynä, niin Herra antoi sen esimerkin, että samarialainen oli se laupias, joka vei hänet majataloon, voiteli öljyllä ja piti hänestä huolta. Ja voi olla tilanteita, että meillä uskonnolliset meni ohi. Mutta samarialaiset, vaikka ne ei saanut olla missään tekemisissä juutalaisten kanssa, niin samarialainen oli tämä, joka osoitti laupeutta. Ja kuka on meidän lähimmäinen nyt, kun on ystävänpäivä? Lähimmäinen on se, joka osoittaa sinulle laupeutta, jolle sinä osoitat laupeutta. Niin kuin toisen maailmansodan aikana esimerkiksi, niitä on tutkittu niitä ihmisiä, niitä oli 23 000, jotka auttoi lähimmäisiänsä, ja heitä kutsutaan kansakuntien vanhuskaaksi. Mä yritän nyt etsiä sen, missä mulla oli mitään tosi mielenkiintoinen siitä. Joo, täällä se on. Hetkinen rakkaat Jeesuksessa. Täällä on kuule kaikki paperit, mulla on vähän liikaa näitä papereita. Mulla oli täällä russofobiat ja antisemitismit ja kaikki. Mutta tämmöinen henkilö kuin Eva Fogelman, joka on tutkinut näitä holokaustin aikana epäitsekkään käyttäytymisen motiiveja, koska jos sä autoit esimerkiksi juutalaisia sinä aikana, niin todennäköisesti kohtasit itse saman kohtalon, joko vankileiriin tai Itä-Euroopassa ehkä jopa suoraan ammuttiin. Mutta on ihmisiä, jotka auttoi. Ne oli näitä laupiaita samarialaisia. Näin tulee jokaisen kristitynkin toimia. Aina hätätilanteessa auttaa lähimmäistänsä. Ja oli semmoisia, jotka toimi moraalisista syistä. He katsoivat, että se vääryys on niin suuri, ja ne tunnisti sen, ja se moraalinen taju vaikutti heissä sen, että he halusivat auttaa. On moraalisista syistä auttavia. Mutta tämmöistä on mielenkiintoinen, on sellaisia, joita kutsutaan filosemiitiksi. Sellaisia, joilla oli yhteys juutalaisia. Suomalaisilla on voimakas yhteys juutalaisiin, on ollut. Ja suomalaiset on auttanut paljon, siis suomalaisilla on hyvin myönteinen suhde Israeliin ja juutalaisiin yleensäkin. Ja nämä filosemitit, niillä oli ehkä etäinen juutalainen tausta, mutta monet oli raamattuun uskovia kristittyjä. Jos ajatellaan, että suuret kirkkokunnat oli alistunut jo totalitaariselle järjestelmälle, mä nyt viittaan jo tähän laittomuuden ihmisen kadotuksen lapseen, sehän nousee vasta silloin, kun otetaan pois tieltä se, joka nyt pidättää, niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhova tulemuksensa ilmestyksellä. Tämä on toinen Tessalonikalaiskirje 2 luku. Ja se tapahtuu todella saatanan valheen kaikella voimalla. Tämä peto nousee merestä ja jossain vaiheessa tulee, kun nyt tämä menee nopeasti, me ei voida enää estää sitä
tämmöistä niin kuin tekoälyn nopeita eteenpäin menoa. Jos ei siihen laiteta moraalisia rajoja, niin silloinhan, jos ihminen ei pidä mitään pyhänä, niin kuin Dostojevski sanoi, niin kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Tämmöisen ihmisen... Ja ilmestyskirjassa puhutaan luvussa 13 juuri tästä, että tulee aika, jolloin ihmiset ei voi ostaa eikä myydä, ellei heillä ole sitä merkkiä, vedon nimi tai sen nimen luku. No, se on sitten jo se täys niinku ahdistuksen aika, mutta niitä merkkejä on ilmassa, että tämä menisi totalitäärisempään suuntaan tai kohti globaalia maailmanhallitusta, missä on yksi maailman, esimerkiksi tämän ilmastovouhotuksen kautta, koska siitä on jo tehty 7 vuoden sopimus, jossa on päämääränä se, että palvotaan luontoa enempi kuin luojaa ja sitten ajetaan hyvin voimakkaasti juuri niitä asioita, mistä me nyt rukoiltiin, että maatalous säilyy, niin ne haluaa ajaa alas. Tämä on ihan selkeä agenda ja se on ihan niin kuin julkituotukin ja myöskin yksityisomaisuuden poisottaminen tämmöisellä globaalisella. Uskovat toimii kuitenkin Jumalan talouden hoidossa. Ja tässä tapahtuu muutoksia, koska niin kuin luotetaan, että Trump pääsee valtaan, koska sitten me saataisiin todennäköisesti nopeasti, jos viimeistään rauha sitten tuonne Ukrainaan, koska hän ei ole semmoinen neokonservatiivi, joka ajattelee vain, että Yhdysvaltojen on pakko hallita ja vallita joka puolella, niin kuin tämä Biden esimerkiksi on, tai Bidenin taustavoimat, en puhu välttämättä edes enää hänestä, koska hän ei pysty tekemään sillä tavalla niitä päätöksiä enää, mutta Trumpin aikana ei aloitettu yhtään sotaa, päinvastoin tuli näitä rauhan liittoja, niin hän on liikemies, hän toimii ihan eri tyylillä, hän pystyy hoitamaan ne asiat. Hänelle ei ole tarvetta, että pitäisi olla jo näin. Vaikka onkin ja lahjakas liikemies onkin, mutta sitten voi vielä tapahtua vähän tätä hidastumista, mutta tämä menee nyt aika nopeasti, koska nyt 2024 vuoden aikana hyvin nopeasti koitetaan ajaa näitä asioita tähän niin kuin, uuteen maailmanjärjestykseen ja tähän siis hyvin nopeasti. Ja yksi esimerkki oli just tämä terveysjärjestön esimerkiksi, että paikalliset terveydenhuollot voi jossain vaiheessa, tai ne saataisiin alistetuksi pandemiatiloilla, jolloin voidaan taas ajaa eteenpäin tätä toista. Tämä kuulostaa salaliittoteorioista, mutta kun ne on ihan selkeitä juttuja, nämä on puhunut niistä ihan julkisesti. Ja haluaa tätä uutta maailmanjärjestystä ja globaalia hallintoa, siis yhtä hallintoa. Kiinahan on aika hyvä esimerkki siitä, miten se toimii se valvontajärjestelmä. Mutta ihmiset, jotka on kristittyjä, niin ne auttaa aina toinen toisiaan, ja tämmöisiä auttajien verkostoja oli siis, kun tämmöisiä totalitaarisia tilanteita on ollut, niin kuin tämä holokaustin aika, niin on ollut tämmöisiä auttajien verkostoja, mutta usein ne ihmiset on toiminut silloin, niin kuin, koska kristillinen yhteisö on ollut moraalisesti valmis, ne on mennyt ajan hengen mukaan, kirkot halusi säilyttää mahdollisimman suuren kansansuosion, ne lähti ja alistui tälle Hitlerin diktatuurille, ja ajatellaan Neuvostoliittoa, se meni maan alle kirkot. Mutta aina on ollut rohkeita toisin ajattelijoita, vaikka voi olla, että joutuu sitten vankileirille. Mutta sitten on ollut tämmöisiä auttajien verkostoja, mutta suuri osa ihmisistä siihen aikaan, jotka auttoi esimerkiksi juutalaisia, ne toimi yksin, ne on tutkittu yksin eristyksessään, jopa salassa omilta perheenjäseniltä ja sukulaisilta. Koska se ilmapiiri, jos tulee tämmöinen, niin voi muuttua kyttäileväksi ja meidän pitää varoa tällaista. Semmoista vaan meidän pitää auttaa aina sillä tavalla, että me ei mitään kansaryhmää pidetä jollain lailla, niin kuin tiedät sä, että ne on jotenkin sellaisia, että me ei voitaisiin, vaan evankeliumi todella kuuluu kaikille ja kristittyjen niin kuin velvollisuus on tietysti aina auttaa lähimmäistä, mutta ne motiivit esimerkiksi meillä on varmaan se, että me ollaan, jos auttaa lähimmässä, koska me ollaan raamattuun uskovia ihmisiä. Ja sitten yleensäkin, jos nähdään, että yhteiskunta muuttuu lainsäädännön avulla antikristillisemmäksi, niin kuin Päivi Räsäsen tapaus on yksi, mutta on myöskin paljon lastensuojaikärajojen alentaminen ja kaikki nämä, mitä päiväkodeissa on opetussuunnitelmassa, on jo yhä alemmaksi tätä näin, tämä lapsen seksuaalisointi, niin sehän on ihan kellarista tällaiset lapsen seksuaalisointi, Tapio Puolimatka on puuttunut siihen, että ajetaan semmoista kaaosta ja perheiden hajoamista, tai siellä on semmoisia voimia, antikristillisiä voimia, en mä tiedä kuinka paljon ne ihmiset tiedostaa, jotkut tiedostaa ihan mitä he tekee, mutta perhe on todella tärkeä yksikkö, koska jos perhe saadaan hajotettua kommunistiyhteiskunnassa, kun ne hajotti perheet, oli paljon avioeroja, lapset lähti kadulle, niistä tuli näitä kommunistivartioita. Kun perhe saadaan hajotettua, niin yhteiskunta menee täyteen kaaokseen.
Eli ja sitten surullista on se, että jos ilmapiiri kiristyy jollain lailla, että ihmisille ei ole enää vapautta, niin suurta vapautta, sananvapautta, ilmaisuvapautta ja uskonvapautta, niin ihmiset mieluummin sitä omaa pesää varjelee, ne ei helposti halua puhua mitään, että tulee tämmöisiä hiljaisia sivusta katsojia, vaikka näkisi, että tapahtuu vääryyttä esimerkiksi jotain kansanryhmää kohtaan tai että yhteiskunta menee. Tämmöisiä päivinräsäsiä ei ole välttämättä hirveän paljon, jotka puolustaa jotain tiettyä tai Tapio Puolimatkoja, jotka on rohkeita, koska hiljaisuus ei ole koskaan oikea reaktio. Jeesushan aina vihastui vääryydestä, ja jos tapahtuu esimerkiksi jonkun kansanryhmän syrjintä, niin kuin holokaustin tapauksessa juutalaiset, niin hiljaisuus se ei auta sen rikoksen uhria, vaan suojelee nimenomaan sen tekijää, eli meidän tulee vastustaa. Ja hiljaiset sivusta katsoen voi olla yhteisöjä, seurakuntia ja jopa kansainvälisiä toimijoita, että maailma ei ole muuttunut paremmaksi niistä toisen maailmansodan ajoista ollenkaan, että sieltä voi nousta sellaisia, ja median propagandan avulla, esimerkiksi tänään puhuttiin tästä russofobiasta, niin onhan se ihan selvää, että se on aika huolestuttavaa, jos esimerkiksi ei tarjota palveluita jossain. Tämä on nyt aika ääriesimerkki, mutta Venäjän suurlähettiläs sanoi, että ei he ole saanut klinikkojen palveluita tai yleensäkään. Että se on jo osoittaa, että se on Suomessa on tapahtunut jotain, mikä on niin kuin tullut niin voimakas negatiivinen asenne. Mutta me kiitetään siitä, että seurakunta on aina moraalin ääni pimeydessä. Joo, moraalin ääni pimeydessä. Ja meidän tulee pitää sitä, että Suomi säilyy siinä ihanana maana, mikä tämä on, Jeesuksen nimessä. Koska meillä on tosi ihana maa ja meillä on ihana kansa. Ja meidän tulee pitää sitä kristillisistä arvoista kiinni, perhearvoista ja myöskin kansallisten rajojen kunnioittamisesta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Siis joo, aamen. Ja edellyttää toiseltakin. Mä otan vielä loppuksi tänne. Halleluja.